Hyvää iltapäivää munkin puolestani. Mun nimi on Maria Alström ja mä oon tosiaan tämän ryhmän toinen puheenjohtaja ja tuolla arkielämässä Espoon lastensuojelupalveluiden päällikkö. Joo, ja mä oon Leena Repokari, toinen puheenjohtaja ja arkena lastenpsykiatrian ylilääkärihyksissä. Ja sitten meillä on ollut mukana tässä vuoron perään vähän joustavasti sovitellen, niin sihteerit Johanna Herman ja Mia Tapiola. Tuolla on Johanna ja tässä on Mia. Ja meidän ryhmä on kaiken kaikkiaan, siis kiitos kaikille ryhmäläisille, jotka on paikalla tai videon päässä. Meillä on ollut vähän vaihtuva ryhmä, että me ei pystytty oikein nimeämään sitä tähän, kun me ei oikein tiedetty, keitä siellä on ollut. Mut kaikki saa nimensä kyllä sitten raporttiin. On ollut hienoa kuunnella tässä näitä esityksiä ja miten sellaisesta melko kaoottisestakin tunnelmasta alkusyksystä on jäsentynyt jo jotain aika hienoa. Ja mun mielestä niin kuin muutos on jo menossa, että ei me olla vasta aloittamassa sitä, vaan se on jo käynnissä. Me alun perin tässä meidän työryhmän tehtävänä oli miettiä näiden lasten ja perheiden palveluiden organisoituminen, rakenteet ja johtaminen. Ja aika nopeasti siellä alkusyksyssä me totesimme, että emme pysty organisoitumista keskenämme päättämään ja jätettiin se sitten sote-muutosjohtajille. Ja keskityttiin näihin periaatteisiin. Miten tämä toimii? Mä voin siirtää. Uidaita hyvältä. No, näin. Eli tässä on nyt niin kuin neljällä kalvolla näitä integraation edellytyksiä ja tavallaan päättäjien ja johdon sitoutuminen on valtavan tärkeää. Se, että ajatellaan laaja-alaisesti asioita eikä sektorikohtaisesti on kauhean tärkeää. Pitää olla yhteinen visio ja näkemys, mihin pyritään, eli semmoinen maali kauempana, jota kohti tavoitellaan sitten portaittain kulkemista. Johdon pitää olla monialainen ja poikkihallinnollinen, kun tehdään uutta juttua. Ei voida olla substansseittain organisoituneita, vaikka sekin on tärkeää, että ne pysyvät ne substanssit niin kuin vahvoina, mutta silti tämän johtamisen pitää olla monialaista ja poikkihallinnollista. Johdon pitää vastata siitä, että se osaaminen on kohillaan ja johtaa sitä. Ja sitten asettaa tavoitteet ja niitä mitata. Näistä toimintavastuista pitää olla yhteinen käsitys. Eli meidän täytyy ensinnäkin, jotta me voidaan liittyä, niin meidän pitää ymmärtää, mitä itse kukin tehdään ja mikä on meidän toimenkuva ja tehtävä. Ja sitten pitää tehdä yhteinen sopimus vastuun ja tehtävän jaosta. Ja sellainen uudenlainen ajatus on, että jokaisen meidän vastuu on enemmän kuin se meidän oma tehtävä, vaan meidän kaikkien pitää katsoa sitä omaa tehtävää laajemmin. Ja tässä auttaa ja on edellytyksenä se, että asenne on palvelumyönteinen ja utelias. Ja utelias tarkoittaa sitä, tuohon äskeiseen viitaten, että tavallaan katsotaan vähän laajemmin kuin se oma tehtävä. Ja se yhteinen osaaminen muodostuu tavallaan substanssiosaamista ja sitten siitä yhteisestä osaamisesta. Siitä syntyy se kokonaisuus. Ihan kaikista tärkein on se, että me ajatellaan tätä niin, että se asiakas on se päähenkilö. Ja prosessi on asiakkaan, lapsen ja perheen, eikä kenenkään profession tai organisaation. Ja se asiakaslähtöinen toiminta tarkoittaa sitä, että me joustetaan niin, että se asiakkaan tarve ratkaisee sen palvelujen kokonaisuuden. Ja meillä ei ole vaan niin kuin yksilöasiakkaita, vaan kunkin yksilön ympärille tulee aina sitä läheisverkostoa ja lasta ja perhettä pitää käsitellä ja auttaa kokonaisuutena, vaikka se asiakkuus olisikin vain yhdellä perheenjäsenellä. Tässä aiemmissa puheenvuoroissa on tullut paljon tästä tietovarannosta ja se on edellytys. Ja mä ehkä ajattelisin, että tässä se tarkoittaa sitä laajempaa tietoa, tutkimustietoa, mutta myös sitä, niin kuin sitä asiakaskohtaista tietoa. Ja se, että sitä tietoa oikeasti on, meistä kaikista on paljon tietoa. Meidän tarvitsee vaan pysähtyä sen tiedon äärelle ja ottaa se käyttöön. Tieto rakentuu tiedon päälle.
Ja sitten tässä osiossa on tietenkin pakko ottaa nämä tietojärjestelmät myös esiin, että niiden pitäisi tukea meidän työtä. Meidän pitäisi päästä sellaisesta niin kuin palvelukeskeisyydestä tällaiseen niin kuin palveluketjuajatteluun, palvelukokonaisuusajatteluun. Ja sillä lailla, että meidän asiakkaat, me asiakkaana ei aina tarvita kaikkea samaa, vaan jotkut tarvii enemmän, jotkut vähemmän, ja me pitäisi tunnistaa se, että me oltaisiin herkkinä siinä tarjoamaan kullekin oikeaa palvelua. Jotta ne palveluprosessit olisi jollain lailla ymmärrettävissä ja hallittavissa, niin ne pitää pystyä kuvaamaan, visualisoimaan, että me voidaan toinen toisillemme niitä ja asiakkaalle niitä esittää. Ja sitten tunnistaa nämä yhdyspinnat ja päästä niiden yli, tehdä niistä sujuvia. Monen palvelun asiakkaat tarvii usein räätälöintiä, mutta se räätälöinninkin pitää rakentua sellaisen niin kuin tavallaan standardipalvelun päälle, että ei vaan lähdetä räätälöimään, vaan laatu on sitä, että annetaan kuitenkin sellaista tiettyä taetta kaikille ja sitten vasta siinä räätälöidään. Ja sitten pitää olla sovitut vastuut. Ammattilaiset keskenään ei pysty tekemään tätä muutosta, vaan niin kuin tässäkin prosessissa tänä syksynä on huomattu, että kun meillä on ollut asiantuntijoita täällä, kokemusasiantuntijoita mukana, niin tämä on muodostunut ihan toisenlaiseksi ja tämä on ollut paljon moniäänisempi kuin ehkä joku perinteinen aikaisempi kehittämisjuttu. Ja me tarvitaan kaikkia tähän mukaan. Tulee paljon oivalluksia ja tämä muutos tehdään yhdessä. Me on puhuttu meidän ryhmässä näistä yhteisistä tiloista ja yhteiset tilat voidaan käsittää monella lailla. Et yhteiset tilat toki auttaa, mutta eivät itsessään vielä riitä. Ja yhteiset tilat voi tarkoittaa sitä, että on tietoa kaikkien saatavilla tavallaan toinen toisistamme ja ylipäätään. Meidän kannattaa aina ja enenevässä määrin kysyä toinen toisiltamme neuvoa, koska osaamista on kyllä paljon. Hyvin sellainen ohjaava periaate koko syksyn työskentelyssä on ollut se, että jalkaudutaan erityispalveluista sinne perustasolle ja vahvistetaan sitä osaamista. Se on tullut kaikissa puheenvuoroissa. Ja tarvitaan erilaisia työvälineitä, eli meidän työvälineet pitää saattaa nykyaikaan ihan ympäri Suomen. Monipuolinen ja laaja-alainen arviointi ei voi tarkoittaa vaan sitä, niin kuin tänäänkin on kuultu, vaan sitä arviointivaihetta, vaan muodostaa sellaisen niin kuin koko prosessin kulkevan ohjenuoran, niin kuin systeeminen ajattelukin, josta on myös kuultu. Ja sitten nämä asiakkaan palvelut kootaan yhteiseen asiakassuunnitelmaan. Tuossa on kuvassa tuollainen Espoon lomake, jossa on hyvin yksinkertaisesti kuvattu, että mitä tavoitellaan, kuka tekee mitä, mihin mennessä ja koska tsekataan. Et sen ei tarvitse olla kauhean monimutkaista, mutta se pitää olla sanotettua, se yhteinen tekeminen. Joo, eli tässä on tosiaan tullut pitkin aamua aika paljon näitä meidän asioita, ja me tuossa Marin kanssa vaihdettu ajatuksia pitkin päivää ja todettu, että oikeastaan kaikki, mitä meidän slideissa on, niin on jo ollut jossakin muuallakin, ja niin se varmaan pitää ollakin tavallaan, koska tämä on tietyllä tavalla, vaikka me oltiin niin kuin erityispalvelut, niin meillä oli kuitenkin pantu tämä johtamisasia tähän niin kuitenkin keskeiseksi. Me keskusteltiin alkuun aika paljon tästä jotenkin, että mikä on niin kuin tavallaan semmoinen arvopohja tai mistä me lähdetään liikkeelle. Ja sitten me tosiaan todettiin, että tämä lasten oikeuksien sopimus on ihan hyvä arvopohja. Se on jo niin kuin laki ja se on, siinä on kaikkien varmaan aika helppo sitoutua. Se, mikä tämä monialainen toiminta, se on vaikeaa. Ja uusien toimintatapojen ja uuden asenteen varsinkin implementoiminen on tosi vaikeaa. Ja siinä se johtaminen tarkoittaa tietenkin, se ei ole sitä, että vaan sanotaan, että voitkaan tekee näin, vaan se on nimenomaan se on hyvin kovaa työtä. Ja se on sen asian jalkauttamista ja se on sen asian mielessä pitämistä ja muistuttamista ja kontrolloimista myös. Eli ihan, että sinne pitää rakentaa sellaisia ikään kuin pisteitä, joissa tulee tsekattua.
että kuullaanko sitä lasta oikeasti, tuleeko se lapsen mielipide sieltä esiin, tehdäänkö näitä suunnitelmia, arvioidaanko jatkuvasti sitä suunnitelman toteutumista ja toteutuuko tämä yhteistyö. Ja tämä on sitten niin kuin tietyllä tavalla sen johtamisen yksi kauhean keskeinen tehtävä, mutta me ei oikeastaan niin kuin keksitty muuta ratkaisua siihen todellisen monialaisuuden johtamiseen kuin se, että on monialainen johtoryhmä, jossa sitten keskustellaan riittävästi, että löytyy tietyllä tavalla sellainen yhteen. Tämä on ollut ehkä tämä syksykin semmoinen siinä mielessä hyödyllinen prosessi, että täällä on ainakin diskuteerattu hirveästi. Opittu kauheasti, ja kyllähän tämä nyt sillä tavalla näyttää, että näissä kaikissa esityksissä on aika yhdenmukaisia nämä ajatukset nyt lopulta sitten. Me lähdettiin aika erilaisesta asiasta liikkeelle silloin kesäkuussa, tai erilaisesta tilanteesta. Se, mikä on niin kuin tosi tärkeää, se, mikä tässä tänään ei ole ollut puheena, on raha ja se, että raha vähenee. Ja se, että meidän pitäisi sillä vähenevällä rahalla saada enemmän hyötyä aikaan. Ja se tarkoittaa sitä, että tiedon pitäisi ohjata meidän toimintaa, ja vieläpä sillä tavalla niin kuin hyvin kriittisesti sulatetun tiedon, että me ei voida ihan mitä tahansa tietoa hyväksyä meidän toimintaa ohjaavaksi tiedoksi. Ja tämä on yksi sellainen niin kuin keskeinen pulma, että millä tavalla meillä on hirveän erilaiset tavat tuottaa tietoa esimerkiksi sosiaali- ja terveyspuolella, ja se tiedon, tietyllä tavalla se tutkimuksen laatukin on erilaista, että meidän on vaikea ymmärtää toistemme tapaa katsoa maailmaa, ja siinä on minusta yksi semmoinen ihan oikeasti semmoinen potentiaalisen ison konfliktin paikka myös, joka varmasti tulee monta kertaa esiin. Ja sitten tietenkin se, että kun meillä on ollut vähän sellainen tapa, että me mielellään niin kuin pannaan tortta po tortta, että me tehdään kauheasti, ja tänä kun on niin kuin vaikea tilanne, niin me ajatellaan, että kun tehdään vähän enemmän, niin sitten me saadaan se 37 ihmistä niiden ihmisten ympärille ja uuvutetaan ne meidän autettavat, ja ollaan itse kauhean innoissamme siitä hommasta, mitä tehdään, niin meidän pitäisi jollain tapaa niin kuin päästä siihen, että tehtäisiin niin kuin niitä asioita, mistä on oikeasti hyötyä. Ja siinä nimenomaan tiedon, ei asenteiden eikä mun mielipiteiden pidä ohjata sitä. Et ihmisten pitäisi päästä sillä tavalla niin kuin laaja-alaisiksi, että me pystyttäisiin näkemään se, että elämää voi elää kauhean monella tavalla, hyvää elämää voi elää kauhean monella tavalla, ja erilaisilla ihmisillä on eri keinot siihen. Et meidän pitää pystyä niin kuin pitämään se pallo nimenomaan siellä niin kuin omistajalla, eli lapsella ja perheellä, ja kartoittaa ne voimavarat, mitä siellä on, jotka voi olla niin kuin hyvin erilaisia kuin ne, mitä me ollaan totuttu pitää voimavaroin. Et tietyllä tavalla olla niin kuin ennakkoluulottomia ja luovia siinä. Ja se edellyttää tietenkin niin kuin osaamista ja tietoa, mutta myös, mä ajattelen, niin kuin asennetta ja tietynlaista sellaista niin kuin yleistä humaanisuutta ja laaja-alaisuutta, mikä ei ole ihan automaattista aina. Jotta me saataisiin se raha käytettyä niin kuin järkevästi, se tulee ihan varmasti tulevaisuudessa tarkoittamaan myös priorisointia. Me ei voida antaa kaikille kaikkea, mitä me haluttaisiin. Ja silloin meidän pitää rakentaa niin kuin, me pitää käyttää sitä tietoa, mitä on olemassa, mutta meidän pitää myös rakentaa semmoinen kuin jatkuva tiedon keräämisen kulttuuri. Et kaikesta siitä, mitä me tehdään, syntyy koko ajan tietoa, joka ohjaa sitä meidän toiminnan suunnittelua, jotta me niin kuin tehdään järkeviä asioita. Eli me tarvitaan juuri noita palvelukokonaisuuksia, joita me voidaan sitten räätälöidä, me voidaan jättää sieltä jotakin pois, taikka me voidaan lisätä sinne jotakin. Ja sitten nimenomaan tämä yhteinen rahapussi, mutta mä veikkaan, että siitä tulee ne isoimmat riidat, että mitä me tehdään niillä rahoilla. Joten me päätettiin se ottaa vain periaatteena tähän. Joo, se on tässä, me ei niinku puututa siihen sen enempää. Mutta että toi mittarit ja seuranta, mä pitäisin sitä nyt niinku esimerkiksi ensi kevään työskentelyssä kaikkein keskeisimpänä asiana. Tässä on nyt tämmöinen hieno kuva, jonka Mia loi. Mä en rupea sitä nyt tässä niin kuin läpi lukemaan. Tässä on vaan kuitenkin se idea on nyt tässä se, että tietyllä tavalla niin kuin se perhe on se vene tai laiva, joka siellä seilaa. Ja sitten kun sinne tarvitaan apua, niin luotsi tulee sinne ikään kuin paikalle ja auttaa löytämään sitten erilaisia apukeinoja. Ja sitten siellä on tämmöinen satama, joka on tämmöinen maakunnallinen palvelukeskus, ja sitten vaativan tason yksikkö toimii sitten tämmöisenä vähän niin kuin majakkana, tai eikö se ollut majakka? Tämä on nyt aika pienellä ja näin, mutta tässä on niin kuin hahmoteltu vähän sitä, miten me tätä jaottelua meidän ryhmässä ja ehkä
vähän siinä seuraavassakin esityksessä ryhmässä, niin nelosryhmässä on ajateltu. Että... Joo, jota on käynyt myös nelosryhmän niin kun kommentit läpi. Eli tässä on nyt vähän sitä rakennetta, mutta se on tosiaankin, niin kuin sanottiin, niin jätimme sen viisaamillemme. Mutta tässä on niin kuin hiukan sellaista ehdotelmaa siihen, että miten näitä palveluita voisi sijoittua tuonne eri tasoille. Mutta sitten tähän kuva meni, niin ihastuttiin, tämä jo viimeksi esitettiin, että tässä varmaan se keskeinen sanoma on se, että nimenomaan se perustason vahvistaminen ja se, että siellä lähellä on niitä jatkuvuutta ylläpitäviä ihmisiä. Ja siinä sitten on tietenkin, että siinäkin täytyy niin kuin ajatella se kauhean monella tavalla, koska meillä on erilaisia tarpeita. Että jos me ajatellaan vaikka sellaista lasta, jonka perheessä on vanhemmilla mielenterveys- ja päihdeongelmia ja lapsi jää niin kuin vähälle hoivalle ja huolenpidolle, niin hän tarvitsee erilaista tukea ja erilaista ikään kuin kanssakulkijaa kuin sellainen lapsi, jolla on vaikkapa hankalat neuropsykologiset pulmat, joiden vuoksi hän ja hyvä vanhemmuuden tuki siellä takana, joiden vuoksi hän tarvitsee niin kuin erilaisia kuntoutuksia siinä matkan varrella, mutta ei välttämättä mitään tämmöistä niin kuin sosiaalista tukea tai suojelullista tukea. Ja silloin me tarvitaan sen ihmisen, joka siellä toimii tämmöisenä palvelukoordinaattorina tai kanssakulkijana, niin sen täytyy olla erilaisilla ominaisuuksilla varustettu näissä eri keiseissä. Ja meidän pitää niin kuin sitä ajatella, että millaisia työntekijöitä me tarvitaan näihin tehtäviin. Ja sitten ylipäänsä meidän pitää mun mielestä olla siinä pitäisi nyt olla, niin kuin meillä olisi tässä ehkä sellainen mahdollisuus ajatella näitä rakenteita ja ihmisten sijoittumisia uudelleen, että meillä on olemassa niin kuin nykyiset organisaatiot ja nykyiset henkilöstöt ja osaamiset, ja ne on sijoitettu yhdellä tavalla. Mutta meidän pitäisi uskaltaa se niin kuin miettiä, että onko se järkevä tapa, miten ne nyt just sijaitsee, vai onko niin, että meidän pitäisi jotenkin uudelleen sijoitella sitä osaamista. Että lähteä niin kuin ehkä vähän toisesta näkökulmasta, mutta se on sitten eri keskustelu. Ja ehkä sen vielä lisäisin tuohon, että me ollaan niin kuin todettu se, että myös siinä johtamistasolla pitää aika lailla konkreettisen asian kautta lähteä liikkeelle, niin silloin se yhteinen ymmärrys, niin kuin ihan asiakasesimerkkien kautta lähtee liikkeelle, jolloin me puhutaan samasta asiasta. Kun heti kun me mennään vähän niin kuin, että kukin on käsitteellistänyt omalla tavallaan, niin sitten me hävitään taas siitä yhteisestä keskustelusta. Eli hyvinkin sellaisen niin kuin maanläheisesti pitää lähestyä nyt näitä organisaatioidenkin rakentamisia, olisi meidän viesti ehkä. Kyllä, juuri näin. Eli siis, että lähdettäisiin niin kuin tavallaan lähdetään rakentamaan järkevää palveluketjua jollekin joukolle ihmisiä. Niin se on se, mistä me saadaan hyviä malleja. Joo, kiitoksia. Hyvä. Kiitoksia Marille ja Leenalle. Ja meillä on nyt Eero Jokinen tulossa. Hieman aikataulu meillä meinaa pettää, mutta 10 minuuttia varattu. Joo, kiitos vaan tästä mahdollisuudesta, että saan käyttää tämän puheenvuoron. Mä puhun somaattisista sairauksista tässä Lapessa. Ja mä olen Eero Jokinen ja HUSista lastenklinikalta erityispediatrian vastaava ylilääkäri. Tämä on ollut tosi mielenkiintoinen prosessi tämä syksy ja olen oppinut paljon sosiaalipuolelta. Ja se, mikä mulla on vaan tullut semmoinen ajatus, ja se on vahvistunut tässä pitkin matkaa ja sekä näissä kokouksissa että myös STM:n sivuilla on se, että kun LAPE on itse asiassa lasten sote, niin kaikissa näissä käsittelyissä tämä terveyspuoli ja somaattiset sairaudet on jäänyt kyllä ihan lapsipuolin asemaan. Ja jos me ajatellaan itseemme, unohdetaan koko ammattimme, mutta ajatellaan itseemme vanhempina, isinä, äiteinä, naapureina, ystävinä. Ja jos me mietitään, että minkälaisia palveluita, minkälaisia ongelmia ja minkälaisia palveluita nämä perheet tarvitsevat, jotka on meidän lähipiirissä. Nehän on allergiaa, astmaa, korvatulehdusta ja toivottavasti meidän ei kauhean usein tarvita lastensuojelua. Mutta siitä huolimatta me ollaan tässä keskitetty tänään ja aika usein niin tämmöisiin vähän muihin ongelmia. Meidän on tarkoitus kuitenkin tehdä palvelukokonaisuus, joka tukee koko sen lapsen ongelmatiikkaa. Ja mun mielestä tässä, kun tätä ohjelmaa on tehty, niin tämä on kyllä aika lailla tehty tämmöisellä niin kuin putkinäyllä.
ei ole nähty sen oman profession ulkopuolelle. Että meidän täytyisi katsoa kaikki se, mikä tähän lapsen hyvinvointiin liittyy. Ja valitettavasti tämä somatiikka on nyt kyllä jäänyt ihan jalkoihin. Jos sitten ajatellaan, että miten se muuten näkyy, niin jos vuonna 2013 oli tähän lasten soteen kulu rahaa 3 miljardia. Ja jos me otetaan sieltä erikoissairaanhoito, 1 miljardi, suun terveydenhuolto 225 miljoonaa ja perusterveydenhuolto, se on 511 miljoonaa. Eli tämä jo kuvastaa sitä, että mitä resursseja lapset ja lapsiperheet käyttää. Ja se täytyisi kyllä näkyä siinä, millä tavalla me näitä ongelmia puretaan täällä, mihin me kiinnitetään huomiota ja mitä asioita me ratkotaan, koska näihin asioihin ne vanhemmat niitä apua tarvii. Esimerkiksi tänään kuulin ensimmäisen kerran sanan hammas. Ja suun terveydenhuoltoon käytetään 4,5 kertaa enemmän rahaa kuin vammaishuoltoon, joka on täällä hyvin edustettuna. Mutta täällä ei taida olla yhtä ainutta hammaslääketieteen edustajaa. Jos te ajattelette, katsokaa lapsen suuhun, niin se kertoo hirveän paljon siitä, että miten siitä lapsesta pidetään huolta. Mutta tämä on ihan unohtunut. Tämä on esimerkki vaan siitä, että tässä on nyt käytetty tämmöistä putkinäköä, osaoptimointia, eikä huomioida sitä, että lapsi tarvitsee todella monipuolisen huolenpidon ja tämä perhe. Samaten, jos me katsotaan tätä porrastusta, niin itse asiassa vaativissa palveluissa on lastensuojelun vaativat palvelut, vaativat lasten ja nuorisopsykiatrian palvelut, ja näette itse siellä lukien, mitä nämä kaikki muut on. Itse aikaisemmin ihan ensimmäinen lääkärityöpaikkani oli Antinkartanon keskuslaitoksessa, ja tulin aika hyvin vammaispalvelut. Ja sen takia sitten nyt tällä hetkellä, kun edustan tertiaarilääketiedettä, niin mietin, että missähän täällä nyt sitten on kaikki nämä vaativat valtakunnalliset keskeiset palvelut, niin kuin elinsiirrot, avosydänleikkaukset, pienten keskosten hoito, syövän hoito, vaativa epilepsiakirurgi, harvinaiset metaboliset sairaudet. Onko ne jotenkin niin kuin vähemmän vaativia kuin esimerkiksi vaativat lasten ja nuorisopsykiatrian palvelut? Mun mielestä taas osoitus tällaisesta putkinäystä, mistä meidän täytyisi päästä pois. Ehkä syy on se myös, että me ei tunneta toistemme työtapoja paljon. Ei tunneta kulttuureita, eikä me tiedetä, mitä toiset tekee. Mä en tiedä ihan tasankaan tarkkaan, että mitä siellä sosiaalipuolella tapahtuu, mutta ehkä sosiaalipuolellakaan ihan tarkkaan tiedetä, että mitä täällä somatiikassa tapahtuu. Ja no vaan esimerkin siitä, miten meillä on järjestetty tämä hoito. Nythän on ymmärtääkseni yksi semmoinen tavoite tässä Lapessa olisi se, että sosiaalipuolellakin tulisi jonkinlainen tämmöinen porrastus. Niin meillähän on perusterveydenhoito, joka hoitaa tämän suurimman osan potilaista tulevaisuudessa. Suurin ongelma siinä tulee olemaan se, että kuka ne lapset hoitaa. Onko se työterveyslääkäri, onko se sellainen lääkäri, joka on vanhainkodissa, tulee hoitaa lapsia, vai onko siellä lääkäri, joka on perehtynyt lastenhoitoon, ja käykö siellä mahdollisesti lastenlääkäri konsultoimassa, niin kuin nyt on tarvetta. Mutta tämä on ihan auki. Seuraavana tulee keskussairaalat ja yliopistokeskussairaalat, ja viimeisenä meillä on tiettyjä toimintoja, jotka on valtakunnallisesti keskitetty vähempään kuin 5 keskussairaalaan. Ne oli esimerkiksi niitä, mitä mä tuossa äsken mainitsin. Mutta silti mitään taistelua näiden yliopistosairaaloiden välillä ei ole. Noin nuolet tarkoittaa sitä, että tehdään hyvin paljon yhteistyötä, ollaan verkostoituneita. Meillä on säännölliset ylilääkäreiden kokoukset, niin että vaikka me ollaan vähän eri mieltä, niin sovitaan asioista. Ja esimerkiksi metabolisista sairauksista meillä on ehkä yksi osa, joka on yliopistokeskuksessa, ja me tehdään sitten tämmöinen verkostoitunut keskus, koska täytyy olla aina joku, joka tuuraa lomien aikana, ja niitä osaajia ei ole kuin muutama Suomessa. Ja tämä on se malli, millä me toimitaan, ja mitä tämä sitten tekee se, että aina vähän vaativuuden mukaan tulee eri osaamista. Se on vähän sitä, mitä haetaan siinä osaamistukikeskuksessa. Jossain vaiheessa kuulin, että kaikkihan osaa, ettei se nimikään saa olla osaamisen tukikeskus, mutta pitää muistaa se, että eri ongelmat tarvii ihan eri tason osaamista. Ja jos on harvinaisia vaikeita ongelmia, niin niitä ei voi ihan jokainen osata, jotta edes jollekin tulisi kokemusta siitä. Ja mitä tämä hoidon keskittäminen sitten tekee, niin meillä annan ihan yhden esimerkin, esimerkiksi avosydänleikkauksista. 2000-luvun alussa vielä Suomessa leikattiin 5 sairaalassa ja meillä
leikkauskuolleisuus oli enemmän kuin Euroopassa, tai vihertävä on Euroopan pylvässä ja toi liila tai violetti on Helsingin pylvässä. Ja sitten kun sovittiin yhteisesti kaikkien yliopistosairaaloiden kanssa, että keskitetään tämä hoito, niin huomaatte, että kuinka ollaan puolet, kuolleisuus laski alle puoleen siitä, mitä se on Euroopassa. Tällä hetkellä se on noin 1%, minkä alle oikeastaan ei voi päästäkään. Sama koskee syövän hoitoa, josta 80% paranee. Sama koskee elinsiirtoja, joissa Suomessa tulokset on paljon paremmat kuin missään muualla Suomessa. Tai kansainvälisesti. Se, mitä me voidaan tarjota, niin me voidaan tarjota tämmöinen malli tämmöisestä steitsatusta hoidosta, ja toivottavasti se saataisiin myös sinne sosiaalipuoleen, niin kuin joku jo sanoi, että lasten suojelussa tämmöinen voitaisiin saada. Mutta tuo keltaiset nuolet tarkoittaa sitä, että me haluttaisiin, että meillä olisi tasaväkinen yhteistyökumppani jokaisella tasolla. Mutta niin, että siinä ei ole vieressä toista siiloa, vaan mä toivoisin, että nyt kun me tehdään LAPE, niin sekä tämä somaattinen puoli että sitten tämä sosiaalipuoli toimii tasavertaisina, tasapuolisesti niin, että meillä on yhteinen LAPE eikä kahta vierekkäistä siiloa. Ja tämä vaatii kyllä, niin kuin tänään on monta kertaa sanonut, että kulttuurimuutosta, ja se jää herkästi ihan sanahelinäksi. Se, mitä mä oon tänään kuunnellut, niin mitä siitä kulttuurimuutoksesta on sanottu, niin siitä on sanottu, että aina sen oman profession, aina sen oman siilon sisällä tehdään se kulttuurimuutos. Nyt meidän pitäisi ajatella ihan toista, mennään nyt sitten askel ylöspäin, ajatella toisella tavalla, että nämä siilot sivuttaen täytyy hajottaa. Ja meidän ihan oikeasti täytyy tehdä yhteistyötä jo kaikisella tasolla, ja vasta sillä tavalla me saadaan lapsille semmoinen kokonaisvaltainen hoito, mitä ne tarvii, eikä se jää miksikään sanahelinäksi. Kiitoksia.